Tervehdys, tämä on Eerotikan oikeistokaisempi videokanava. Venäjän Suomen suurlähettiläs on muun muassa sanonut, että Helsinki ei ole pitkään sakannut, varmaankin pitkään aikaan sakannut sitä, että yksi maan uuden suuntauksen keskeisistä elementeistä on pohjimmiltaan valmistautuminen sotaan Venäjän kanssa, sanoo suurlähettiläs Kuznetsov. Niin, miettikääpäs nyt, että minkä takia jokainen ryssänperkeleen naapurimaa varautuu siihen, että sieltä tullaan tähänkin maahan hyökkäämään, niin No, emme tällä kanavalla pidä erityisesti Venäjästä. Emme pidä myöskään Pohjois-Koreasta. Nyt uutisoitu vähän, että mitenkään Pohjois-Korean seuraava johtaja mahtaisi olla. Tässä on taas tämä tyypillinen, aina uutisoidaan, miten ihan kohta mikäkin johtaja on kuolemassa, milloin se on Putin, milloin se on Trump, milloin se on kukakin, nyt sitten tietenkin Pohjois-Korean johtaja. Niin tässä sitten veikkaillaan, että hänen siskonsa olisi kovasti kiinnostunut olemaan seuraava johtaja. Mietin vaan sitä, että jos nyt kävisi niin, että hänestä se johtaja sinne tulisi, niin olisiko tässä taas se tyypillinen ajatusmalli, että naisjohtaja on aina parempi kuin miesjohtaja, niin kuin esimerkiksi Tarja Halonen aikanaan sanoi, että paremmin menee niillä mailla, joita johtaa nainen, niin otettaisiinko tätä esimerkiksi? No ei varmasti otettaisi esimerkiksi, koska eihän siinä, kun ajetaan naisia jonnekin, niin yleensä ole kyse tasa-arvosta, vaan sosialismista. No mutta nyt kun on sitä aitoa sosialismia, sitä juuri sitä oikeaa, niin sitä ei tietenkään voi käyttää esimerkkinä, koska paljastuisi se, että mihin pyritään. Mutta joo, kun naiset johtaa, niin get over it, paitsi Pohjois-Koreassa ei sitten kyllä pääse edes rajan yli sen jälkeen pois sieltä. No naisjohtajista vielä, niin Sanna Marin on nyt sitten haastattelussa itkenyt, miten hän menetti 4 vuotta pääministeriyden takia. No, minä sanon, että aika moni menetti paljon enemmän tuon hirviöhallituksen takia kuin 4 vuotta. Sitä, että ihminen vapaaehtoisesti on tuolla noin vallassa, mihin hän on ihan omatoimisesti pyrkinyt, niin hän sitten valittaa, että hän on ihan uhrautunut. Sinne ei ole mikään pakko mennä, ja turhavin kuin jos hän olisi lapsensa kanssa halunnut viettää aikaa. Ihmisten perheasioihin sinänsä pitäisi puuttua, mutta jos hän nyt vietti pilettämässä, kokaiini vetämässä jossain ulkomaanmatkoilla ja näin sen vähän vapaa-ajan, mitä pääministerillä on, niin hieman kyllä kuulostaa mäkystelyltä tuommoinen, että lapsen kanssa olisi halunnut viettää enemmän aikaa. Ja mun mielestä korkeimman vallankäyttäjän uhriutuminen niin ei kyllä varsinaisesti ole kauhean. Olisimme pärjänneet paljon paremmin, vaikka meillä olisi siellä ollut joku hevonen pääministerinä, niin ei ihan hirveästi hänen ikävät pahat olonsa paljon kiinnosta. Mutta joo. No lyhyitä juttuja vielä. Taas on nähnyt paljon semmoisia kertomuksia siitä, että miten ilmastonmuutos etenee nopeammin kuin mitä tutkijat ovat voineet ennustaa. No itse kyllä muistan tätä aihepiiriä yli 20 vuotta seuranneena, ja mikään ei ole koskaan, mikään ennuste siinä aikana ei ole ollut 20 vuoden päähän, vaan kaikkea on tapahtunut 10 tai 5 vuoden päästä. Ainoa vaan, että yhtäkään näistä isommista ennusteista ei ole tapahtunut. Joten jos sanotaan, että nopeammin kuin tutkijat on ennustaneet, niin eipä ole kyllä ennustaneet. Kyllä se hitaammin on tuntunut menevän, mutta mikä siinä? Ei ole näkynyt. Mutta hei, kommunismiin pitää silti siirtyä. Ulkona on mutta aika kylmä, jos se ei olisi lämmin, niin nykyinen pääministerikin varmaan sanoisi, että lämpötila on osoitus ilmastonmuutoksesta. Ottamatta sinänsä nyt kantaa tähän, mutta ne joille sosialismi on tavoite, niin se on kaikkiin ongelmiin myöskin ratkaisu, myös keksittyihin. Siksi mä en ole näitä ilmastohommia jaksanut kauhean tosissani ottaa, kun se ratkaisu aina on se, että lisää veroja, sääntelyä, sun elämään puuttumista ja muuta. Ihmisiltä, joille ne on ne elämän tavoitteet, saada verottaa sua, säädellä sua, rajoittaa sun elämää, päättää miten sä saat toimia, että heidän ihanen maailmansa toteutuisi. Niin siksi en jaksa ottaa kauhean tosissani näitä juttuja myöskään. No nythän on paljon viikonlopun aikana puhuttu näistä Helsingin Hekan, eli kaupungin omistamien asuntojen jälleenvuokraamisesta. No tästähän on puhuttu tosi paljon, että tietyn tyyppiset ihmiset, joilla on monta vaimoa tuolla noin ja tyhjiä kämppiä, jotka sitten vuokrataan vaikka virolaisille raksaäijille tai jonnekin muualle ja näin, niin sitä on puhuttu tosi paljon. Tietysti en tiedä, onko siitä pahemmin mitään oikeusjuttuja aiemmin ollut, mutta nyt kun Otto Meri tämän toi
toi esiin, että hei, mitäs tämmöiset asiat täällä, että nyt olisi niin kuin Airbnbissä Hekan kämppä. No Hekan, oliko nyt sitten toimitusjohtaja, joka sanoi, että tämä on niin marginaalinen juttu, tämä kaupungin puoli-ilmaisten kämppien eteenpäin vuokraaminen, että ei siihen mitään selvityksiä tarvita. No sitten niitä rupesi tulemaan kuin sieniä huumeiden käyttäjiä unissa tai sateella, missä ikinä. Niitä rupesi tulemaan esiin, että siellä on Abdullahia, Muhammedia ja kaikenlaisia raivoja niitä vuokrailemassa eteenpäin, niin sitten nyt yllättäen pitääkin sitten selvittää. Mutta heillä ei ollut mitään kiinnostusta siihen. Miksi? Mun mielestä muutenkin toi Hekan touhu on aika hanurista, siis kun katsoo niitä hintoja, niin kelpaisi mulle kyllä oikein mainiostikin semmonen. Kerran jopa itse asiassa laitettiin Hekaan ihan hakemus. Mä olin itse asiassa työttömänä, vaimo viimeisteli vielä opintoja ja opiskelijakämppä itse asiassa 200 metriä tohon päin, niin oli menossa alta, koska oltiin astuttu siinä 3 vuotta ja siihen saatiin vielä vuosi lisäaikaa kepoteltua. Eli ei olisi ollut mitään kämppää tarjolla, niin Hekasta ei saanut minkäännäköistä vastausta siihen hakemukseen, ja monen Hekan takoneessa näin kyllä muuttoautoja sinäkin aikana, että joku sinne muutti, mutta kuka? No, luojan kiitos, ei sitten tarvinnut mennä, saimme ihan vapaata markkinoilta hyvän kämpän, ja minäkin sitten töitä, ja vaimokin valmistui, niin ei ollut sinänsä tarvetta, mutta olisi semmoinen hyvä halpa kämppä ikuisiksi ajoiksi. Pienellä vuokralla, niin kelvannut, olisi voinut sitä vaikka laittaa sitten eteenpäin. Mutta joo, nyt kun alkaa paljastua, että miten niin kuin laajamittaista se on ihan Airbnbistä katsomalla, niin tehän varmaan muistatte, että meillä on tosi paljon kerrottu sitä, että sosiaaliturvan väärinkäyttö on tosi marginaalinen juttu. No jos joku ihan tavallinen ihminen pikkusen raaputtamalla jotain avointa vuokraussivustoa löytää sieltä hirveän määrän huijausta, niin jos joku väittää, että sosiaaliturvan väärinkäyttö ei olisi todella laajamittaista, niin se ei tiedä, mistä se puhuu. Tai sitten se valehtelee tarkoituksella. Koska jos ihan tavallinen ihminen pystyy keksimään monta keinoa, miten väärinkäyttää sitä, niin olisi täysin uskomatonta, etteikö joku sitä tekisi, etteikö sitä tehtäisi. Ja kun sosiaaliturvaa annetaan semmoisille ihmisille joka tapauksessa, kenelle sitä ei pitäisi olla. Et en mä tiedä, tarviiko jonkun Arhinmäen jossain ARA-asunnossa asua. Tai kun menette katsomaan, mäkin olen kierrellyt paikkoja, missä tiedän, että on paljon tämmöisiä sosiaalista asumista, niin aika yllättävän hienoja autoja siellä on. Sosiaaliturva vain niille, jotka oikeasti pyrkii eteenpäin, jotka ei jostain syystä omillaan pärjää, mutta tahtoisi pärjätä. Niille, jotka ei tahdo pärjätä, ei pidä antaa yhtään mitään. Ja jos joku maahanmuuttaja esimerkiksi saa täältä kämpän ja asustelee sen vuokratulolla jossain muualla, niin mun mielestä ei tarvi enää tulla takaisin sitten siinä kohtaa. Sanonpa muutenkin, että meidän pitäisi alkaa laittaa asioita vastakkain. Tehdä semmoinen, että valtion budjetin täytyy laskea, ja että muistaa, että eurotonne ei ole sitten eurotonne. Ei voi mennä niin, että 2-3 ihmistä on jossakin ja 2 kertoo, että hei, ota sä toi ja mä otan tonne ja äänestetään yhdessä kumoon, niin kuin tää on mennyt aikaisemmin. Koko ajan vaan lisää rahaa sinne tänne tonne. Ei enää yhtään euroa minnekään, ruvetaan vähentämään sitä. Pitää ihmisten alkaa ymmärtämään, että jos joku toinen saa jotakin, niin se on sinulta pois. Aina. Eli jos joku saa jotain, se on verotettu sulta, tai sitten jos saat sitä saamapuolelta, jos joku toinen saa, niin sä et voi saada. Eli esimerkiksi voitaisiin miettiä, että onko ei-kansalaisten saatava ihan samat edut kuin kansalaisten. Mun mielestä ei. Ja kannattaisi lähteä siihen malliin jo ennen kuin se Euroopassa yleistyy, koska muuten sosiaaliturva laitetaan pois, niin porukkahan karkottaa itse itsensä, niin se on ihan suotavaa, että sosiaaliturvan perässä oleva porukka ei karkotta sitten meille. Niin kannattaisi olla kerrankin etuajassa tässä hommassa. Mutta siis muutenkin, kuten mä oon sanonut, jos turkisrouva menee oopperaan vahvasti tuetun lipun kanssa, niin mielenterveysongelmista kärsivä nuori ei mene terapiaan. Se on hyvin yksinkertaista. Et meillä on se suuri valhe, tästä mä oon puhunut ennenkin paljon, se suuri valhe, mikä meille iskostetaan, että julkinen talous olisi jotain semmoista, että rahapaikkaan A ei olisi pois paikasta B, mutta tietenkin se on. Meillä on valitsee aina niukkuus. Vaikka tämmöiset Sanna Marinin kaltaiset hirviöhallitukset, joilla rahaa on, yritti meille valehdella muuta ja aiheutti meille aivan kammottavat, vuosikymmeniä kestävät kärsimykset sillä. Mutta pitäisi pikkuhiljaa ruveta puuttumaan siihen, että miten rahaa menee ja tajua. Esimerkiksi sairaat, tosi köyhät vanhukset ja muut, ne pitäisi saada ymmärtämään, että jos kaikkialle laitetaan rahaa, niin te olette viimeisenä siinä jonossa. Koska kyllä se äänekäs järjestöreassin puolustama porukka tulee teiltä ennen viemään ne rahat. Ja se on aivan varma. Joten sen takia, jos kannattaa johonkin ei-tarpeelliseen rahan laittamista, niin todellisuudessa vie sen heikoimman leivän.
Näin se vain on. Mulla ei ole mitään ongelmaa auttaa heikoimpia, mutta niitä, jotka ei yritä edes, niin niiden auttaminen, se on silkkaa pahuutta. Kahdella tavalla. Se otetaan pois joltakulta, ja sitten sitä tuetaan sitä väärin tekemistä. Osa niistä voisi jopa niin ruveta toimiinkin ihan oikein. Tämä tämmöisen, en ole kirjoittanut ylös, mutta kunhan lähti taas homma vähän näin maanantain kunniaksi käsistä, kun näkee, mihin nyt verorahoja käytetään. Mutta kyllä se näin on, että kun ihminen, joka on siellä sosiaaliturvan varassa ihan näin niin kuin oikeutetusti, kun se ymmärtää, että nämä Hekan eteenpäin vuokraavat tyypit todellakin niin kuin vie sitä pottia, mistä hänkin voisi sitten saada, että hänellä voisi mennä paremmin. Että ei tarvitsisi katsoa, jos makaronin pussin hinta nousee 20 senttiä, että se ei oikeasti vaikuta. Eikä välttämättä sen toimeentulotuenkaan tarvitsisi pudota 20, jos ei näitä tämmöisiä olisi. Mutta kun ihmiset ymmärtäisi sen, niin saattaa se Antti Lindmaninkin äänestäminen kiinnostaa pikkusen vähemmän, koska siltä suunnalta ei ole tulossa mitään muuta kuin kärsimystä. Se on aivan varma. Koska nehän on nyt ilmoittanutkin, että esimerkiksi maahanmuutto jatkuu jos ei kasvakin, niin ei sitä rahaa nyt vaan ole. No joo, vaalit on vuoden päästä ja eiköhän se viturallensa mene sitten senkin jälkeen. Et se olisi ihan kiva, jos vaikka kokoomustakin saisi reivattua oikealle, mutta ongelmahan on se, että kun esimerkiksi kokoomuksen ohjelmatyötä on johtamassa puoluesihteeri, jota itse henkilökohtaisesti muuten en edes tunne, onkin muuten ensimmäinen vähän aikaan, niin mä oon itse ollut aina sitä mieltä, että kokoomuksen puoluesihteeri pitäisi valita puoluekokouksessa, koska se pystyy niin paljon vaikuttamaan asioihin, niin jäsenistön pitäisi saada se päättää, että mihin linja sitten menee. Ettei se ole aina se, että puheenjohtaja valitaan ja sitten sitä vastaan ei saa koskaan suunnilleen asettuakaan ehdolle ja sitten mennään sillä, kunnes ollaan tarpeeksi hyvällä suossa, jolloin on pakko vaihtaa puheenjohtajaa. Mutta moni sanoo tähän, että mitä siellä kokoomuksessa teet, kun se on niin vasemmistolainen, mutta persut ei tule koskaan ole enemmistöpuolue. Niin kyllä se on näin, että siellä täytyisi oikeistolainen kokoomus olla mukana. Että semmoinen hommahan se on, ja moni persu on demari kuitenkin. No hei, kun työelämästä aina tulee puhuttua, koska ihmisten tulisi mennä töihin, oikeisiin töihin, pysyä siellä ja olla ahkeria, niin nyt oli aamutelkkarissakin, ja tuonne netissä luin, että oli tämmöisestä työhyvinvointijutuista. Siellä oli joku lääkäri kertomassa, että työhyvinvointi syntyy siellä työssä, ja että ne asiat organisoidaan kunnolla, ja siellä ei ole mitään vakavia ongelmia. Ja että virkistyspäivät ja virke-edut on rahantuhlausta. Se on just näin. Kaikki lounassetelit, virkesetelit, kulttuuriedut, kaikki pois, kaikki palkka rahana ja verot maksettava itse, niin rupeaa kiinnostamaan ihmisiä, että mihin ne rahat menee. Ja pistetään ne työelämä kuntoon esimerkiksi sillä, että ihmisiä saa heittää pihalla, jos niiden työpanos ei miellytä ilman sen suurempia ongelmia. Ja näin, että saadaan työtiimit kuntoon. Että sillä lailla se menee. Mutta kyllä virkistyspäivät lähtökohtaisesti, niin itse ainakin inhoan semmoisia, koska se on työnteosta aina pois. Ja mieluummin vietän kaikkea mukavaa aikaa valitsemien ihmisten kanssa. Nykyaikana ei ole mitään ongelmaa, mutta joskus kun on palkkatöissä ollut, luoja minua sellaiselta varjelkoon, mutta ei virkeseteleille. Hei, semmonen juttu, mä oon tossa nyt on maanantai, niin mä oon lauantaina lähdössä pariksi viikkoa Kanarialle ja pohdin tässä, että mitenkä julkaisutahdin siinä kohtaa käy. Viime kesänä, kun olin Kreetalla pari viikkoa, niin tein muutaman jakson valmiiksi ennen sitä ja laitoin ne silloin julkaisuja, tein muutaman jakson sitten sieltä, niin en osaa sanoa, että miten tulen toimimaan. Kyllä niin kuvausvehjettä mukana tietenkin on, että mahdollista on tehdä. Mietin semmoista, että pitäisikö tehdä sieltä tämmöinen kysymysvastausjakso. Edellyttää tietenkin, että olisi jotain kysymyksiä, mihin vastata. Mutta mitä olette mieltä? Pitäisikö tehdä? Laittakaa hei kanavaa tilaukseen, superkiitoksia, kommentointia, jakamista ja kaikkea muuta. Ja nykyään julkaisen näitä myös tuolla Rumble-palvelussa ihan samat videot. Siellä katsojamäärät on huomattavan pieniä. Taitaa olla aika paljon jenkkipainotteinen vielä, mutta tekoälykrokki suositteli sinnekin laittamaan, niin samapa se on sinnekin niitä ladata. Mutta palaamme asiaan taas kun asiaa on, ja sosialisti on uusia kierroiluja keksinyt, koska niin se aina tekee. Moi moi!